Pitääkö tehdä jotakin? Maisa! Maisa! Ai Maisa! Maisa tulee! Maisa! Onko se villinen? Selina! Lähdetään kotiin! Mitä takia? Käydään paljon moistiriin! Käydään paljon moistiriin! Lara! Näin! Kato! Maisa on hieno tyttö. Iloinen Maisa! Maisa! Kato! Maisa! Näin! Taapi, onko se lähes jo kotiin? Taapi! Selina! Näin, Selina! Selina! No? Maisa heiluttaa häntä. Mä haluaisin ottaa Maisan mukaan. Maisa on meidän kulta. Maisa. Hyvä Maisa. Näin. Se on niin iloinen koira. Ja kohta tulee hammasta, kun sä hypit Maisan selkää. Kärä. Kärä. Käydäänpä koira. Kärä. Näin. Mitä kärä? Mitä? Otetaan se. Pitäisikö eka ottaa? No niin. No. Selina. Hyvä. Lähettekö te nyt kotiin? Mä autan eka nojaa ulos. Mä voin ottaa sen. Noin, hyvä.